Tervetuloa kaikille mun puolesta Tavoitteeksi hyvinvointi-kampanjaan ja tähän ensimmäiseen 4 vinkkitilaisuudesta. Mun nimi on Heta Rissanen, työskentelen Suomen Reumaliitossa Omahoitopolku-hankkeen projektipäällikkönä ja täällä linjoilla mun kanssa on kollegani Sanni Huttunen, jonka kanssa yhdessä tätä kampanjaa viedään eteenpäin. Sanni onkin teille sähköpostitse lähettänyt nämä linkit tähän tilaisuuteen. Kyllä vaan, hei vaan kaikille vielä. Jep, Tavoitteeksi hyvinvointikampanjassa tarkoituksenahan on lähteä yhdessä toteuttamaan pieniä arjen hyvinvointitekoja ja miksi tämä kampanja haluttiin myös järjestää, niin yksi syy on se, että yhdessä tällaisten hyvinvointitekojen tekeminen on paljon mielekkäämpää, motivoivampaa. Yksin voi tuntua vähän hankalalta ja toivottavasti tässä kampanjan myötä voidaankin tsempata myös toinen toisiamme kohti näitä hyvinvointitavoitteita. Tämä kampanja tosiaan toteutetaan osana Reumaliiton Omahoitopolku-hanketta. Ja kampanja on kohdennettu erityisesti reuma- ja muita tuki- ja liikuntaelinsairauksia sairastaville aikuisille, mutta meistä ihan jokainen voi kuitenkin huolehtia omasta hyvinvoinnistaan, joten ihan kaikki halukkaat on tervetulleita mukaan tähän kampanjaan ja tekemään hyvinvointitekoja yhdessä. Vähän vielä taustaa, että miksi tätä kampanjaa on lähdetty toteuttamaan, niin vuodenvaihdehan on perinteisesti tällaista uuden vuoden lupausten ja kuurien ja muutosten aikaa. Valitettavasti tämmöiset tiukat kuurit ja epärealistiset vaatimukset ja odotukset itseä kohtaan johtaa kuitenkin usein pettymykseen. Voi käydä niin, että sen alun innostuksen jälkeen se motivaatio ja innostus saattaakin lopahtaa ja huomaat pikkuhiljaa lipsuvasi takaisin siihen vanhaan toimintatapaan. On totta kai hyvä, että nämä hyvinvointiasiat herättää kiinnostusta, ihan oli vuoden aika mikä tahansa, mutta jotta hyvinvointitavoitteessa onnistuminen olisi mahdollista ja muutos ei jäisi vaan tämmöiseksi lyhyeksi pyrähdykseksi, niin me haastetaankin tässä kampanjassa kaikkia lähtemään liikkeelle vähän erilaisella tavalla, ehkä vähän maltillisemmin ja nimenomaan siitä omasta hyvinvoinnista käsin. Eli pohtien, että mitä juuri minä tarvitsen ja mikä tuo juuri minulle hyvää oloa. Kampanjan nimikin on, että tavoitteeksi hyvinvointi, niin tässä ensimmäisessä vinkkitilaisuudessa lähdetäänkin vähän perkaamaan, että mitä se hyvinvointi oikeastaan on. Kampanjan aikana pyritään tunnistamaan omaan hyvinvointiin vaikuttavia asioita ja tekijöitä, asettamaan itselle sopiva hyvinvointitavoite ja ottamaan askeleita sitä omaa tavoitetta kohti. Ja nämä kampanjan aikana järjestettävät 4 vinkkitilaisuutta auttaa sinua eteenpäin. Tässä ensimmäisessä tilaisuudessa tosiaan käsitellään vähän sitä hyvinvointia, mitä se on, ja sitten keskustellaan siitä, että mistä kannattaisi lähteä liikkeelle. Miten oma käyttäytyminen ja sen tunnistaminen, omat arvot ja omien tarpeiden tunnistaminen auttaa meitä eteenpäin. Me käydään myös esimerkkien avulla läpi muutamia harjoitteita ja pohdintatehtäviä, joista voit sitten valita itsellesi sopivimmat. Ja lopussa kuulet myös vielä vähän, kuinka Omahoitopolku-hankkeen uusi Oman hyvinvoinnin polku -verkkosivusto on tukenasi matkalla kohti tavoitteita. Nyt meni jo 1 dia liikaa, mutta ei hätää. No mitä se hyvinvointi on? Hyvinvointihan rakentuu tosi monista osatekijöistä. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen määritelmän mukaan terveyden osatekijät jaetaan yleensä 3 ulottuvuuteen.
terveyteen, materiaaliseen hyvinvointiin ja koettuun hyvinvointiin tai elämänlaatuun. Tämä käsite hyvinvointi viittaa sekä yksilölliseen hyvinvointiin, johon kuuluu sosiaaliset suhteet, itsensä toteuttaminen, onnellisuus, sosiaalinen pääoma, mutta myös yhteisötason hyvinvointiin, johon kuuluu esimerkiksi elinolot, työllisyys, työolot, toimeentulo, tämän tyyppiset asiat. On siis todellakin kyse laajasta kokonaisuudesta. Tämän moniulotteisuuden vuoksi myös se hyvinvoinnin mittaaminen ja vertailu voi olla haastavaa ja varsinkin tällaisten yksilöllisten kokemusten vertailu on tosi haastavaa. Siksi jokaisen kannattaakin miettiä omista lähtökohdista käsin, että millaisista asioista sinun fyysinen hyvinvointi koostuu, entä millaisista asioista sinun psyykkinen hyvinvointi tai vaikkapa sosiaalinen hyvinvointi koostuu. Millaiset asiat vahvistaa juuri sinun hyvinvointia? Tämän pohtimista voi toki aloittaa tässä jo nytkin, mutta kannattaa ehkäpä ajan kanssa sitten tämän tilaisuuden jälkeen palata vielä tähän kysymykseen. Otan tähän lyhyen käsittelyn myös tästä sairauden yhteydestä hyvinvointiin, koska kampanja on suunnattu erityisesti reuma- ja muita tuki- ja liikuntaelinsairauksia sairastaville. Se, että sulla on jokin pitkäaikaissairaus, ei ole missään nimessä este hyvinvoinnista huolehtimiselle, vaan pikemminkin päinvastoin. On totta kai selvää, että sairaus, kuten vaikkapa reumasairaus, voi tuoda monenlaisia haasteita elämän eri osa-alueille. Voi tulla fyysisiä haasteita, mutta lisäksi sairaus voi kuormittaa psyykkisesti, sosiaalisesti, vaikkapa taloudellisestikin. Toisaalta on hyvä muistaa, että sairaus on vain yksi niistä hyvinvointiin vaikuttavista asioista, joita on lukuisia. Oli meillä diagnosoitua sairautta tai ei, niin hyvinvointi vaihtelee meidän elämän aikana ihan vuosittain, kuukausittain, viikoittain, jopa päivittäin. Esimerkiksi reumasairautta sairastava voi kokea itsensä enimmäkseen terveeksi ja toimintakykyiseksi, kun taas joku toinen samaa sairauttakin sairastava voi kokea hyvinvointinsa tosi huonoksi tai heikoksi, vaikka se itse sairaus tällä hetkellä olisikin ihan hyvässä tasapainossa. Sairauksien puhkeamiseen ja muihin tällaisiin mahdollisiin vastoinkäymisiin me ei missään nimessä voida aina vaikuttaa, mutta on paljon asioita, joihin me voidaan omalla toiminnalla ja omilla valinnoilla ja ajattelulla vaikuttaa. Tällaisia on esimerkiksi erilaiset liitännäissairaudet ja niiden riskitekijät, kansantautien riskitekijät, esimerkiksi sydänystävällisellä ruokavaliolla, liikunnalla, tupakoimattomuudella voidaan vaikuttaa näihin tekijöihin. Toisaalta on myös paljon asioita, joiden me saatetaan huomata tuovan meille parempaa oloa tai vaikka hyvää mieltä. Esimerkiksi harrastukset, luonto, ystävien tapaaminen. Eli kaikki tällaiset erilaiset valinnat, joita me päivittäin teemme, voi joko kuluttaa tai vahvistaa meidän hyvinvointia. Ja se on hyvä pitää mielessä. No, mistä sitten lähteä liikkeelle nyt tässä kampanjassa ja sen hyvinvointitavoitteen kanssa? Seuraavaksi käydään läpi muutamia esimerkkejä ja harjoitteita, joista jokainen voi poimia itselleen sopivimmat. Eli ei ole missään nimessä pakko tai tarkoituskaan tehdä näitä kaikkia, vaan näet nyt vähän erilaisia esimerkkejä ja voit sitten valita niistä vaikkapa 1 tai 2, mitä itse haluaisit toteuttaa.
Ensimmäisenä on terveyskäyttäytyminen. Terveyskäyttäytyminen tarkoittaa just tällaisia jokapäiväisiksi rutiineiksi muotoutuneita tottumuksia, jotka liittyy terveyteen. Rutiinihan on sellainen niin kuin tottumus, joka tapahtuu ikään kuin automaattisesti ilman erillistä miettimistä joka päivä. Mieti, että teetkö sinä rutiininomaisesti jotain terveyteesi vaikuttavia tekoja. Esimerkiksi nyt vaikka aamulla heti, kun heräät, niin mitä sä ensimmäisenä teet? Joku saattaa mennä keittää kahvit, joku pesee hampaat, joku lähtee ulkoiluttamaan koiraa, joku ehkä nappaa älypuhelimen ja alkaa selailla sitä heti ensimmäisenä. Ja tämä saattaa olla sellainen toistuva tapa, jota sä oot tehnyt jo monta vuotta ilman, että edes ajattelet, että mitä aamulla ensimmäisenä kannattaisikaan tehdä. Toinen esimerkki voisi olla vaikka sellainen, että kun sä tulet töistä tai jostain muusta menosta kotiin, niin mitä sä ensimmäisenä teet? Monilla saattaa olla tapa, että kävelee vaikka suoraan jääkaapin ovelle, avaa sen, vaikka ei olisi ollenkaan nälkä, tai istahtaa aina sohvalle ja avaa TV:n. Tai voi olla vaikka sellainen tapa, että menee ensimmäisenä halaamaan puolisoa tai rapsuttamaan koiraa. Osa tällaisista tottumuksista toki ei vaikuta niin paljon terveyteen kuin toiset, mutta näitä on hyvä myös välillä pohtia, että miksi mulla on tällainen tapa. Tämän terveyskäyttäytymisen taustalla vaikuttaa tosi monenlaisia tekijöitä. Esimerkiksi just elintavat on usein muodostunut meille pitkän ajan kuluessa, osa tietoisesti ja osa tiedostamatta. Näytänkin tässä, millaisia asioita siihen kokonaisuuteen saattaa vaikuttaa. Esimerkiksi asenteet, arvot, tunteet, mieliala, mieltymykset, voimavarat, erilaiset kokemukset, sairaudet, läheiset, elämäntilanne, ihan yhteiskuntakin. Kaikki asiat vaikuttaa toinen toisiinsa. Kaikkeen emme voi itse vaikuttaa, mutta moniin asiaan voimme. Otetaan tästäkin esimerkki. Sulla saattaa olla joku elintapa, vaikka nyt aamupalaan liittyen. Sulla saattaa olla paljonkin tietoa siitä, että millainen on terveellinen ja monipuolinen aamupala, mutta silti sua ohjaa tietyt asiat toimimaan tietyllä tavalla, vaikka että mieltymys, että sulle ei vaan tunnu maistuvan se aamupala aamulla, tai vaikkapa tuolta kokemuksista ja historiasta ihan sellainen, että vaikka sun lapsuuden kodissa on aina syöty aamupalaksi kaurapuuro voisilmällä, ja sulla on jäänyt ihan sieltä lapsuudesta asti sellainen tapa, että sä edelleenkin syöt kaurapuuron voisilmällä. Voi myös olla, että vaikka sun puoliso ei voi sietää kaurapuuroa ja se ostaa aina tuoreita sämpylöitä kotiin ja sen takia sinäkin syöt tuoreita sämpylöitä joka aamu, koska se on sun puolison ikään kuin ohjaama valinta. Voi myös olla vaikka, että sun sairaudesta johtuen kivut on aamulla kaikista voimakkaimmillaan ja sen takia se aamupalan valmistaminen tuntuu tosi vaikealta ja sen takia sun on vaikea syödä terveellistä aamupalaa. Ja vaikka vielä sellainen esimerkki, että teet vaikka vuorotyötä ja sen takia sun on vaikea toimia sillä tavalla, kun sä haluaisit toimia vaikka kellonaikojen suhteen. Eli et voi syödä aamupalaa siihen aikaan, kun toivoisit. Näitä esimerkkejä voisi keksiä vaikka kuinka paljon, ja nämä nyt liittyy vaan tähän aamupalaan, mutta ihan kaikkien elintapojen kohdalla voidaan samalla tavalla miettiä, että mistä se johtuu ja mitkä kaikki asiat siellä taustalla vaikuttaakaan. Tähän terveyskäyttäytymiseen liittyen yksi tehtävä tai harjoitus olisi tällainen terveyskäyttäytymisanalyysi. Eli
tässä pyritään löytämään ne tekijät, jotka vaikuttavat sun kokemaan terveyteen ja hyvinvointiin just tällä hetkellä. Eli pohdi sun elämää kokonaisuutena. Millaiset asiat vaikuttaa sun hyvinvointiin ja terveyteen? Jossain vaiheessa, kun haluat tämän toteuttaa, niin voit kirjata ihan paperille laatikoihin niitä asioita. Ja jos koet, että ne asiat liittyy jotenkin toisiinsa, niin voit myös yhdistää ne esimerkiksi viivalla. Jos tämä tuntuu alkuun vaikealta, niin voi lähteä miettimään omalla kohdallaan, että kuinka voin tänään, millaiset tekijät vaikuttaa mun hyvinvointiin juuri tällä hetkellä, millaiset asiat vaivaa mieltä. Ja tässä on esimerkki, miltä tämä voisi näyttää. Tämähän on jokaisella aivan erinäköinen. Voi olla, että siellä on 2 asiaa, voi olla, että siellä on 10 asiaa. Ja ne voi olla sulla ihan täysin eri asiat kuin mulla tai tässä esimerkissä. Tähän nyt on laitettu esimerkiksi, että mun terveyteen, hyvinvointiin tällä hetkellä vaikuttaa kipu, väsymys, työ, parisuhde ja perhe ja onnellisuus. Sitten kun tämä osuus on tehty, niin tätä voi myös jalostaa vähän eteenpäin. Eli pohtia seuraavaksi, että millaisia syitä ja tekijöitä niihin kirjattuihin asioihin liittyy. Mitä siellä taustalla oikein on? Eli niin kuin tuossa äskenkin käytiin läpi, niin tosi monikin asia saattaa loppujen lopuksi vaikuttaa siihen, että mitä me koetaan. Ja sitten kun olet saanut sen kuvion omasta mielestäsi valmiiksi, saanut listattua sinne kaikki asiat, jotka halusit, niin voit vielä lopuksi vähän tarkastella sitä ja pohtia, että mihin näistä tekijöistä voit itse vaikuttaa ja mihin et niinkään. Näytän taas esimerkin ja tässä voi vähän pienellä näkyä nyt nämä tekstit, ei haittaa, jos et näe kaikkea. Tämän tarkoitus on enemmänkin havainnollistaa sitä, että täältä löytyy ne samat asiat, jotka äskenkin, esimerkiksi toi kipu, mutta tämä henkilö, joka tässä esimerkissä on näitä listannut, niin on lähtenyt miettimään, että mitä siellä kivun taustalla ehkä on. Siellä saattaa olla se reuma tai joku muu sairaus, ehkä vähäinen liikunta, ylipaino tai näin tämä henkilö kokee. Väsymyksen taustalla saattaa olla uniongelmat, mutta myös vaikkapa epäsäännöllinen ruokarytmi. Ja no esimerkiksi onnellisuuteen tämä henkilö kokee, että perhe ja parisuhde vaikuttaa positiivisesti, mutta myös ystävät ja tärkeä harrastus, kuten maalaaminen. Ja kun näitä yhteyksiä lähtee tällä tavalla viivoilla yhdistelemään, niin huomaa, että okei, siihen samaan asiaankin voidaan vaikuttaa monesta eri suunnasta. Voit tehdä tämän tehtävän myöhemmin ihan omassa rauhassa, mutta haluaisin tässä kohtaa kuitenkin osallistaa teitä hieman, että tuleeko sulla heti mieleen joku sellainen hyvinvointiin vaikuttava tekijä, johon sä pystyisit itse vaikuttamaan. Voit kirjoittaa vaikka sinne chattiin, jos sulla tulee joku tällainen asia mieleen. Annan hetken aikaa ja Sanni voi vaikka lueskella, jos sinne jotain kirjauksia tulee. Onko tullut mitään kommentteja? Ei ole tullut vielä chattiin. Ehkä oli hankala keksiä näin yllättäen, että ehkä niitä tulee mieleen sitten, kun saa
rauhassa pohtia tätä tehtävää. Se on ihan totta. Voidaan jättää tämä hautumaan. Saa toki kirjoitella edelleen, jos tulee jotain mieleen. Mutta olennaista on se, että sä pystyisit tunnistamaan sieltä ne asiat, että mihin sä pystyt itse omalla toiminnalla vaikuttamaan ja mitkä asiat sitten ehkä on sellaisia, että joo, sä tunnistat, että ne vaikuttaa tähän, mutta en voi tehdä asialle mitään. Niin ehkä niihin ei kannata sitten niin paljon kiinnittää sitä huomiota kuin niihin asioihin, mihin pystyy vaikuttamaan. Mennään eteenpäin, jos ei sieltä just nyt mitään kommentteja tullut. No, toinen tärkeä asia terveyskäyttäytymisen ohella niin on arvot. Miten nämä arvot liittyy nyt tähän tavoitteeseen, niin on se, että usein motivaatio siihen muutokseen kytkeytyy itselle tärkeisiin asioihin ja arvoihin elämässä. Eli arvot on tällaisia suunnannäyttäjiä. Ikään kuin yksinkertaistettuna arvot on asioita, jotka ovat minulle tärkeitä. Ja välillä onkin hyvä pysähtyä miettimään, että millaista elämää minä haluan elää ja mihin suuntaan minä haluan kulkea. Arvot on myös henkilökohtaisia ja ne voi muuttua elämän aikana, eli senkin takia kannattaa aina välillä pohtia, että okei, mikä mulle just nyt tässä hetkessä elämässä on tärkeää ja onko ne arvot varmasti mun omia eikä jostain ulkoapäin tulevia odotuksia tai toiveita esimerkiksi. Nämä arvot tosiaan on tärkeässä roolissa tässä hyvinvointitavoitteessa, sillä se motivaatio muutokseen kytkeytyy näihin tärkeisiin asioihin. Olette ehkä kuullut tällaisesta kuin ulkoisesta ja sisäisestä motivaatiosta. Ja ulkoista motivaatiota on esimerkiksi hyväksynnän tai palkkion saaminen. Ja se voi käynnistää ja ylläpitää muutosta, mutta usein sellainen sisäinen motivaatio ja sen herääminen on edellytys käytöksen pysyvälle muutokselle. Ja koska nämä arvot nimenomaan on kytköksissä siihen sisäiseen motivaatioon, niin sen takia myös näitä kannattaa pohtia. Motivaatiosta puhutaan vähän lisää tulevissa vinkkitilaisuuksissa, mutta käydään myös yksi harjoite läpi, että miten näitä arvoja voisi lähteä tarkastelemaan. Joku on saattanut kuullakin tällaisesta tehtävästä kuin arvoanalyysi. Eli tässä harjoitteessa tarkoituksena on kirjoittaa ylös asioita, jotka kuvastaa sulle tärkeää asiaa tai arvoa. Ja tämä on tärkeää tehdä henkilökohtaisesti, eli sä itse määrität, mitkä asiat on sulle elämässä tärkeitä, ja määrität myös, että kuinka paljon niitä asioita haluat listata. Kun olet saanut niitä ajatuksia listattua, niin sen jälkeen arvioidaan asteikolla 1-10, että kuinka tärkeänä sä pidät kutakin näistä kirjatuista asioista. 1 ei lainkaan tärkeä ja 10 olisi, että erittäin tärkeä. Sitten kun olet saanut listan valmiiksi, niin arvioit vielä, että kuinka hyvin kyseinen arvo toteutuu sun elämässä juuri nyt. Ja taas voit käyttää numeroasteikkoa. 1 ei toteudu lainkaan, 10 toteutuu täydellisesti. Jos tämä tuntuu tosi hankalalta, niin voi myös lähteä pohtimaan asiaa ajankäytön näkökulmasta esimerkiksi, että no kuinka paljon mä mun ajasta käytän tähän asiaan verrattuna johonkin toiseen. Ja lopuksi, kun tämä analyysi on ikään kuin valmis, niin kannattaa vielä vähän tarkastella sitä ja analysoida esimerkiksi tällaisten apukysymysten avulla. Näytän taas esimerkin, niin hahmottuu ehkä vähän paremmin, mistä on kyse. Eli tässä esimerkissä tärkeiksi asioiksi on listattu ystävät ja sosiaaliset suhteet, itsensä toteuttaminen,
perhesuhteet, työ ja ura, hyvinvointi ja turvallisuus. Ja toisessa sarakkeessa on sitten numeroarvosana, että kuinka tärkeä tämä asia on, ja kolmannessa sarakkeessa sitten, että kuinka hyvin se toteutuu tällä hetkellä elämässä. Tosiaan tämä voi olla sulla ihan täysin erinäköinen kuin tässä esimerkissä, mutta tämä henkilö on arvioinut, että tärkeimmät arvot hänelle on perhesuhteet ja hyvinvointi, eli on antanut 10 niihin. Mutta se, kuinka hyvin toteutuu, niin onkin antanut 8 ja 7. Eli ei ole ehkä ihan tyytyväinen siihen, että kuinka hyvin ne asiat toteutuu, joita pitää kaikista tärkeimpänä omassa elämässään. Kun tämä taulukko on saatu valmiiksi ja olet tyytyväinen siihen, että mitä asioita sinne olet saanut listattua, niin voit pohtia esimerkiksi tällaisten kysymysten avulla, että millaista ylipäätään on sinulle hyvä elämä tai merkityksellinen elämä? Mikä on sinulle tärkeää? Millaisia haaveita sinulla on? Kuinka tyytyväinen olet kokonaisuutena siihen, että miten nuo sulle tärkeät arvot tällä hetkellä toteutuu? Toimitko sillä tavoin, kun tiedät olevasi itsellesi parhaaksi, ja mikä veisi sinua kohti vielä enemmän arvojen mukaista elämää tai parempaa hyvinvointia? Nämä on aika isoja ja hankaliakin kysymyksiä, mutta kannattaa ottaa se hetki ja pohtia itsekseen, että mikä oikeastaan onkaan mulle arvokasta. No, tässä oli 2 esimerkkiä, mutta vielä nämä esimerkit voi auttaa sinua pääsemään alkuun ja saatat huomata, että jokin hyvinvoinnin osa-alueista ehkä kaipaisi enemmän huomiota. Mutta voi myös olla, että sulla oli jo tähän kampanjaan ilmoittautuessa mielessä joku asia, että mitä sä haluaisit lähteä tämän kampanjan aikana edistämään. Ehkä joku tietty hyvinvoinnin osa-alue tai elintapa. Ja mehän kysyttiinkin tässä kampanjaan ilmoittautumisen yhteydessä, että mihin haluaisit erityisesti kiinnittää huomiota, ja me saatiin tällaisia vastauksia. Yli puolet, 52% osallistujista sanoi, että liikunta ja paikallaanolon vähentäminen olisi sellainen asia, mihin erityisesti olisi halua ja syytä kiinnittää huomiota. Seuraavaksi yleisimpiä vastauksia oli ravitsemus, uni ja palautuminen ja mielen hyvinvointi. Ja sitten muutamia vastauksia oli tullut myös kohtiin hoitoon sitoutuminen ja muu. Ja siinä kohdassa muu oli usein lueteltu paljon erilaisia vaihtoehtoja näiden yllä mainittujen lisäksi, esimerkiksi tupakoinnin ja alkoholin käytön vähentäminen. Ja toki jos sulla oli mielessä jo joku näistä, niin voit pitää kiinni siitä, mutta jos tuntuu, että ehkä tuon terveyskäyttäytymis- tai arvotyöskentelyn avulla voisi löytyä vielä joku parempi tavoite, niin totta kai voit vielä tässä vaiheessa vaihtaa, että mikä se sulle tärkeä asia nyt tässä hetkessä olisi. Jos sulla kuitenkin on nyt jo mielessä joku näistä osa-alueista, niin yksi harjoite, joka voisi toimia sulle, olisi myös tällainen miten toimin nyt. Eli meillä on taipumus vähän arvioida meidän omaa toimintaa väärin tai silleen virheellisesti, joten välillä voi olla myös hyvä tehdä näkyväksi itselleen, että miten mä oikeastaan toiminkaan tällä hetkellä. Eli tässä harjoituksessa tarkoituksena on omien rutiinien havainnointi ja tunnistaminen. Ei ole tarkoitus syyllistää ketään, ei myöskään itseään, vaan enemmänkin silleen uteliaasti havainnoida, että miten mä oikeastaan mun arjessa toiminkaan.
On nimittäin tosi vaikea lähteä muuttamaan omaa toimintaa, jos ei edes tiedä, että miten toimii tällä hetkellä. Tätä omaa toimintaa voi lähteä tekemään näkyväksi esimerkiksi tällaisten päiväkirjojen avulla, ja annan siihenkin kohta muutaman esimerkin. Jos sun tavoite liittyy nyt esimerkiksi siihen ruokavalioon, ravitsemukseen, niin voit kokeilla tällaista ateriarytmipäiväkirjaa. Tässä ajatuksena on se, että vähintään 2 eri päivänä kirjaat ylös ihan vaikka valkoiselle paperille, että mitä aterioita söit ja mihin kellonaikaan. Eli ei siis aleta listaamaan ruoka-aineittain, että mitä tarkalleen ottaen söit, vaan niin kuin tässä esimerkissä oikealla puolella näet, niin sinne on laitettu vaikka kello 7 aamupala, kello 11 lounas, kello 20 päivällinen ja niin edelleen. Jos haluaa vähän tarkemmin kirjata, niin siinä tapauksessa voi kirjoittaa sinne myös, minkä ajan on nukkunut, ja esimerkiksi jos harrastaa jotain raskaampaa liikuntaa tai tällaista, mikä ehkä lisää myös sitä nälän tunnetta, energian kulutusta, niin sellaisia voi halutessaan laittaa. Tässä esimerkissä on esimerkiksi laitettu tuonne harrastuksia kello 17-19. Päiväkirjan ideana on se, että et kuitenkaan vielä tietoisesti muuta mitään arjessasi, vaan teet vaan näkyväksi, että miten toimit tällä hetkellä. Ja sitten kun olet saanut pari päivää kirjattua, niin voit tarkastella näitä vastauksiasi. Esimerkiksi, mitä hyvää, mitä kehitettävää huomasit. Löytyykö sieltä kaikki päivän pääateriat, aamiainen, lounas, päivällinen? Söitkö päivän aikana yhtään välipalaa? Mikä oli pisin väli aterioiden välissä, jos yötä tai nukkumisaikaa ei lasketa? Montako ruokailukertaa siellä oli? Söitkö mielestäsi itsesi kylläiseksi joka aterialla? Oliko johonkin aikaan kiljuva nälkä? Tekikö johonkin tiettyyn kelloaikaan mieli jotain herkkuja ja mihin aikaan? Ja tuliko jotain selkeitä huomioita, että mitä kannattaisi muuttaa? Tässä on esimerkiksi laitettu, että tuossa harrastusten jälkeen tuli järkyttävä nälkä ja makean himo, niin sitten voi miettiä, että okei, olisiko tuolla mun päivässä aiemmin jo jotain korjattavaa, mikä edesauttaisi siihen, että tuollaista makean himoa ja nälkää ei tulisi tuohon kellonaikaan. Jos taas sun tavoite liittyy enemmänkin siihen liikuntaan ja paikallaoloon vähentämiseen, mikä oli se kaikista suosituin, niin sit voisit kokeilla päiväkirjaa tällaisena paikallaanolopäiväkirjan muodossa. Eli liikkumisen vastakohtahan on paikallaanolo. Me usein tunnistetaan ne hetket, kun me liikutaan, mutta aina me ei kiinnitetä huomiota siihen, että minä kaikkina aikoina me ollaankaan paikallaan. Eli samaan tyyliin kuin ateriarytmipäiväkirjassa voit kokeilla pitää tällaista paikallaanolopäiväkirjaa vähintään 2 päivänä. Taaskaan et muuta tietoisesti arjessasi vielä mitään, vaan kirjaat ylös, että esimerkiksi tältä päivältä, että minä hetkinä mä oon istunut, vaikka että aamiaista syödessä, työmatkalla istuin, itse töissä olen istunut nyt jo useamman tunnin, lounaallakin istuin, kotimatkalla, illalla vielä autossa, katoin telkkaria. Ja lopuksi lasket yhteen, että paljonko sitä istumista tai makoilua, tällaista paikallaanoloa oikein kertyikään. Ja voit myös tarkastella, että yllättikö tuo lukumäärä, mikä oli pisin yhtäjaksoinen paikallaanolo aika ja olisiko näihin hetkiin ehkä mahdollista lisätä jotain taukoja, nousta välillä seisomaan, ehkä jotain muuta liikettä keholle. Vielä 3. esimerkki päiväkirjasta on tällainen unipäiväkirja, eli jos sun tavoite liittyy uneen, niin
voit kokeilla myös pitää tällaista unipäiväkirjaa muutaman peräkkäisen päivän ja yön aikana. Tässäkin näkyy vierellä esimerkki, millainen se voisi olla. Eli aamulla, kun heräät, niin kirjaat edelliseltä yöltä kellonajan, jolloin menit vuoteeseen, milloin nukahdit, milloin heräsit, kuinka monesti heräilit arviosi mukaan kesken unien, montako tuntia nukuit ja minkälaiseksi arvioit sen unen laadun. Ja aamulla sitten kirjataan vielä, illalla sitten ennen nukkumaan menoa kirjataan vielä arvio siitä, että minkälainen se vireys päivän aikana on ollut. Tämän päiväkirjan avulla voit myös havainnoida, että miten unen määrä ja laatu vaihtelee eri päivinä ja millaiset asiat siihen vireyteen ehkä vaikuttaa. Tässä oli meidän esimerkit, joista voit tosiaan poimia itsellesi sopivan, mutta ne hyvinvointiteot, ne ei tapahdu itsestään ja sen takia ennen kuin me päästään asettamaan itselle sitä sopivaa hyvinvointitavoitetta, niin on hyvä selventää, että miten toimin nyt. Eli se nimenomaan rehellinen arvio omasta toiminnasta. Esimerkiksi mä saatan sanoa, jos joku kysyy, että montako tuntia sä yössä nukut, että mä nukun 8 tuntia joka yö. Mutta todellisuudessa, kun mä alankin seuraamaan sitä, niin ei itse asiassa mun pitäisi nukkua 8 tuntia, mutta todellisuudessa mä kyllä katselen sängyssä telkkaria vielä tunnin verran ja sitten mä pyörin vielä tunnin verran, että ehkä 6 tuntia on se todellinen nukkumisaika. Kannattaa myös selvintää, että mihin sä tarkalleen ottaen haluaisit muutosta, eli mitä kehitettävää sä huomasit. Esimerkiksi jos tähän uniesimerkkiin viitataan, niin mä huomasin, että mä en illalla malta mennä nukkumaan riittävän ajoissa sen takia, että mä jään tuijottamaan sitä telkkaria tai vaikkapa selaamaan puhelinta. Ja sen takia se nukkumaan meno viivästyy. Ja 3. hyvä selvennettävä kohta on vielä tuo, miksi haluat muutosta. Eli vastaa kysymykseen, haluaisin että, toivoisin että. Mikä se taustalla oleva syy on? Esimerkiksi, että minä haluaisin olla virkeämpi päivän aikana. Ja sen takia nämä asiat kaipaa muutosta. Eli löydätkö yhteyden niihin omiin arvoihisi ja sinulle merkityksellisiin asioihin? No voiko sitä käytöstä ylipäätään muuttaa? Hyvinvointiteot tai muutoksethan ei tapahdu itsestään, eli siellä taustalla, niin kuin alussa puhuttiin, vaikuttaa monet asiat. Sekä tiedot, esimerkiksi, että tiedät, miten sinun tulisi terveyden kannalta liikkua, mutta myös erilaiset taidot, se, että onko sulla esimerkiksi voimavaroja tehdä mitään muutoksia tällä hetkellä. Myös erilaiset tilaisuudet, jotka tulee yksilön ulkopuolelta, vaikuttaa. Ja sitten se motivaatio, mistä puhuttiin. Eli kannattaa myös pohtia sitä, että onko nyt sopiva hetki muutokselle. Jos vaikkapa voimavarat on syystä tai toisesta juuri nyt koetuksella, niin sitten ei ole ehkä sopiva hetki tehdä mitään isoja muutoksia elämään tai elintapoihin. Tapojen muuttaminen ei ole helppoa, koska monet asioista tapahtuu ikään kuin automaattisesti. Niitä on vaikea muuttaa, jos ei niihin kiinnitetä tietoisesti ja pitkäjänteisesti huomiota. Ja ihminen myös tykkää yleensä toimia mukavuusalueella ja tehdä niitä asioita, jotka on helppoja, tuttuja ja turvallisia. Mutta tapojen muuttaminen on kuitenkin mahdollista, kun tiedostetaan nämä taustalla vaikuttavat asiat ja lähdetään tarttumaan niihin. Eli yhteenvetona vielä tältä kerralta ensimmäisestä vinkkitilaisuudesta.
mitä haluan, että sulle jää mieleen, niin on se, että käyttäytyminen muuttaminen on mahdollista, mutta on tärkeää, että tunnistat ne taustatekijät ja lähdet ikään kuin huolellisesti suunnitellen liikkeelle. Eli tunnista ja tiedosta omat arvot ja se, että millaisista asioista juuri sinun hyvinvointisi koostuu. Havainnoi vähän, että miten sä tällä hetkellä toimit sun arjessa ja löytyykö jotain, mikä ehkä kaipaisi muutosta. Tässä oli ensimmäinen vinkkitilaisuus ja seuraava vinkkitilaisuus järjestetään 2 viikon päästä maanantaina 27.1. kello 12. Ja silloin pureudutaan sit enemmän tähän tavoitteen asetteluun. Eli kun olet ehtinyt jo vähän käydä näitä omia tottumuksia, tapojasi, arvojasi läpi, niin puhutaan siitä, että miten mä sitten asetan itselleni sopivan tavoitteen. Linkki sekä tähän tallenteeseen että sitten kutsu näihin tuleviin vinkkitilaisuuksiin lähetetään kaikille sähköpostitse, kuten tähänkin tilaisuuteen. Loppuun vielä haluan mainostaa, että marraskuussa avattu Oman hyvinvoinnin polku -verkkosivusto on apunasi näiden hyvinvointitekojen suunnittelussa ja toteutuksessa. Ja jos et ole vielä käynyt, niin kannattaa käydä rohkeasti tutustumassa. Sivulta löytyy sekä tietoa että vertaiskokemuksia, että sitten vinkkejä ja harjoitteita hyvinvoinnin tueksi. Ja tästä uudesta sivustosta toivotaan myös kovasti palautetta, joten jos käyt tutustumassa, niin kannattaa myös antaa palautetta ja sitä myötä voit osallistua arvontaan, jossa voi voittaa Tempur-tyynyn. Tämä arvonta on käynnissä helmikuun loppuun asti, kuten tämä kampanjakin. Tässä on vielä lähteitä, joita esityksessä on käytetty, ja lisälukemista, jos haluaa käydä jälkikäteen tutustumassa. Ja tässä vaiheessa haluan kiittää kaikkia osallistumisesta ja myös myöhemmin tallenteen katsomisesta. Ja haluan kannustaa ihan jokaista tutustumaan nyt omiin arvoihin ja tämänhetkisiin tottumuksiin ja käyttäytymiseen ja näin ottamaan ensimmäisen askeleen kohti omaa hyvinvointitavoitetta. Jatketaan vinkkitilaisuuksien merkeissä parin viikon päästä. Kiitos!